käy. Moi ja tervetuloa takaisin Justinin muotoileva palveluhallinnan videokanavalle. Tänään meillä on aiheena erilaiset projektit ja kehityshankkeet, joiden tarkoituksena on kehittää organisaation toimintamalleja ja tuottaa organisaatioille parempia palveluja. Tuon neukkarissa mun takana Järveläisen Pekka, meidän vanhempi asiantuntija, on parhaillaan asiakkaan kanssa palaverissa. Ja kunhan Pekka vapautuu sieltä, niin kysellään Pekalta vähän, että mitkä on hänen vinkit onnistuneisiin projekteihin ja kehityshankkeisiin erilaisissa organisaatioissa. Käy. Projektit tosiaan usein toimittaa palveluita asiakkaalle. Tämä usein unohtuu, että projekti itse asiassa lopulta tähtää sen kertakäyttöisen projektin jälkeen jatkuvaan palveluun, joka jatkaa elämäänsä pitkään. Taas mikä olisi sitten hyvä projekti, hyvä palvelu, niin kyllä hyvässä projektissa kaikki lähtee liikkeelle sen palvelukokonaisuuden ymmärtämisestä ja etenkin laadun ymmärtämisestä. Jos kysymys oli, että miten voidaan parantaa laatua palvelussa projektin avulla, niin kyllä sitten ensin pitäisi selvittää, mitä on laatu just tässä projektissa, just tälle asiakkaalle, että jokainen projekti on uniikki. Ja miten se tuotos, mitä projekti tekee, on fit for purpose, eli tarkoituksenmukainen, ja fit for use, eli kestää käyttöä. Jos puhutaan palveluprojekteista, niin ne menee usein mettään just sen takia, että keskitytään tekniikkaan sen varsinaisen palvelun sijaan. Ja jotenkin ajatella, varsinkin IT-projektissa ajatella, että tämä on nyt tekninen projekti, joka tekee järjestelmän, kun paljon tärkeämpää on saada se lopullinen palvelu toimii sen teknisen työkalun avulla. Projekti voi tosi paljon parantaa laatua ja palvelun laatua, kun ymmärretään, että mitä se on se palvelu, mitä on se laatu, mitä on ne rakentamiskomponentit, kuten ihmiset, tuotantoprosessit, toimintatavat, työohjeet, erilaiset jalkautukset, palvelukuvaukset, toiminnalliset laatuvaatimukset, käyttötapaukset. Kun ymmärretään oikeasti palvelulähtöisesti ne tuotokset, mitä pitää syntyä, niin ei se voi oikein mennä se projekti. Oikeastaan lopulta, että jos ihan konkreettisesti maalaisjärjellä ymmärretään, että mitä palvelua tässä tuotetaan, mitä on laatu siinä kyseisessä palvelussa, kirjataan se ihan konkreettisiksi vaatimuksiksi, osallistetaan se tuotanto, joka sitä palvelua pyörittää ja asiakas vielä osallistetaan kehittämään, niin kyllä mun mielestä silloin alkaa olla menestys lähellä, että projektista tulee onnistunut ja palvelusta tulee onnistuneita. Nyt itse asiassa tällä hetkellä just mulla on yksi aktiivinen projekti, missä mä itse mukana, ja mun mielestä on hämmentävää, että kaikissa isoissa projekteissa, varsinkin isoissa projekteissa, tuntuu olevan tämmöinen vakio alkusumu. Ja, että eletään semmoisessa sumussa, että ei oikein kukaan tiedä mihin ollaan menossa, ja mun mielestä se on se pahin haaste ensin. Ja käytännössä se tarkoittaa nyt sitä, että aika kuluu. Että me ollaan sumussa eikä me oikein päästä liikkeelle. Ja ainakin itse mä oon oppinut, että yleensä se juurisyy siihen, että on tämmöinen sumu ja sekoilu, on se aito omistuksen puute. Että kukaan ei omista sitä, kukaan ei kerro mihin meidän pitäisi mennä, milloin pitäisi mennä, miksi pitäisi mennä ja mikä olisi tärkeää. Usein sitten tulee se sellainen toiveiden tynnyrin haaste. Että tämmöinen odotusten hallinta. Että on niin kuin tiedostettuja toiveita, että määritellään ja vaaditaan ja nehän on helppoja. Mutta kun sitten on taas olettamia, että mun mielestä olisi kiva, että se olisi punainen auto tai mun mielestä on kiva, että kaikki IT-järjestelmät olisi helppoja käyttää. Ja sitten toinen mun mielestä iso haaste siinä tavallaan käynnistymisen jälkeen on sitten odotusten hallinta ja miten niistä saadaan lopulta konkreettisia vaatimuksia ja konkreettisia tuotoksia. Sitten jos vielä siitä on päästy yli, että on päästy tavallaan niin kuin projektin toteuttamiseen, että on vähän päästy määrittelyyn kiinni, niin kyllä aika usein nämä meidänkin hankkeet, projektit, missä me pyöritään, niin
Ne on aika isoja, niissä on monta toimijaa, ne on monikansallisia, siellä on monta kumppania. Niin laajuus on yksi perushaaste. Sitten on monimutkaisuus, että mitä enemmän mennään pilveen, mitä enemmän on vaikka tietoturvavaatimuksia tai jotain muuta, mikä tekee tästä kompleksisemman tästä kokonaisuudesta, niin laajuus, monimutkaisuus, perushaasteita. Sitten se, että maailma ei olekaan valmis edes sen projektin aikana, vaan jatkuvat muutokset, jatkuvasti muuttuvat vaatimukset projektin aikana on se nykyprojektien haasteet. Jos on varsinkin hanke tai ohjelma, joka kestää vaikka 2 vuotta tai 4 vuotta, niin on ihan varma, että se maailma muuttui siinä aikana. Tuli korona tai tuli joku Ukrainan sota tai jotain muuta yhtäkkiä, että jatkuvasti muuttuukin nämä prioriteetit. No sitten ehkä yksi perushaaste vielä projektin aikana on tämä epärealistiset odotukset. Laaja kokonaisuus, monimutkainen, jatkuvia muutoksia, epärealistiset odotukset, niin miten se sitten sovitaan, milloin se on done. Laajuus ensinnäkin, niin no, tämä on vähän jo kulunutkin, tämä elefantti syödään palasina, mutta niin se syödään. Oli sitten ketterä projekti tai joku SAFEin mukainen projekti tai sitten perinteinen vesiputousprojekti, niin kaikissa itse asiassa lopulta tullaan siihen, että missä järjestyksessä me syödään se elefantti ja mitä ne on ne palat. Minimum viable product, mikä pitäisi ensin tehdä, että se olisi riittävän hyvä, kattava perusratkaisu ensin alkuun ja siitä lähdetään kasvattaa. No monimutkaisuuteen mun mielestä toisaalta kova osaaminen, että pitää olla niin kuin edes yksi arkkitehti projektissa, joka osaa sen monimutkaisuuden selittää ihmisille, kommunikoida ja viestiä sen, että tätä se tarkoittaa sitten tässä hankkeessa monimutkainen ratkaisu, mitä me ollaan tekemässä. Ja sitten toisaalta käytännönläheisyydellä, että vaikka ne on monimutkaisia hankkeita, niin kyllä se takana on aina joku käytännönläheinen tarve. Siellä on joku prosessi, siellä on joku toiminnallisuus, siellä on joku kuluttajan vaikka perustarve, joka pitää täyttää, niin kyllä se saadaan aina väännettyä rautalangaksikin. Nämä jatkuvat muuttuvat vaatimukset, niin mun oma lääke on jatkuva suunnittelu ylhäältä alas koko ajan. Et ei vaan niin, että vaikka kuukausi eteenpäin suunnitellaan ja sit ollaan taas jo hukassa, vaan että koko ajan suunnitellaan myös sinne loppuun asti. Maali kyllä elää, mutta koko ajan pitää ainakin projektipäällikön itse koko ajan suunnitella sitä kokonaisuutta, ehkä yhdessä pääarkkitehdin kanssa. Ja tämmöinen ehkä myös nykyään riskienhallinta pitäisi olla aktiivisempaa. Että no sitten nämä epärealistiset odotukset, että halutaan kuu taivalta, niin kyllä lopulta itse asiassa pitää saada sitä aitoa omistajuutta. On joku bisnesihminen, joka sanoo, että tämä ei ole tarpeen. Tota ei tehdä. Ja ne on tosi tärkeitä usein onnistuneille projektille. Tota ei tehdä. Niin mun mielestä virheet pitäisi maksimoida. Tähän niin paljon virheitä kuin pystytään. Silloin tulee tämmöinen oppimiskäyrä, että me tehdään avoimesti virheitä ja kun me niistä opitaan, niin me itse asiassa opitaan lopulta työtapaa, että okei, tehtiin tämmöinen, ei toiminut, tehdään näin. Taas projektipäällikkönä pitää luoda turvallinen ympäristö, jossa saa mokata. Ja mun mielestä ehkä mokaaminen on tärkein tapa viedä projekti maaliin. Projektin ja prosessin ero. Joo, ensinnäkin siis ihan tietysti perusasiana projekti on kertaluonteinen ja prosessi on ehdottomasti jatkuvaa. Ja tavallaanhan itse asiassa projektit, prosessit ja palvelut, niin ne on kaikki virtuaaliorganisaatioita linjaorganisaation päällä. Tavallaan linja on yleensä se pysyvä ja jäykkä ja sitten projektit, prosessit, palvelut on ne, jotka joustaa siinä päällä ja niin muodostaa tämmöisen dual managementin. Että voidaan niin organisoitua joustavammin. Meidän ei aina tarvitse linjaa muuttaa, jos me halutaan tehdä vaikka kertaluonteinen asia, jolloin me perustetaan projekti, se on nopea perustaa yli yksikkörajoja ja näin. Ja taas prosessi myös voi toimia yli yksikkörajoja, mutta prosessi on ehdottomasti jatkuvaa toimintaa. No sitten tullaan tähän, että milloin projekti on prosessi. Ja projektistahan ei missään nimessä saisi tulla prosessi, että projekti vaan jatkuu ja kukaan ei tiedä koska se loppuu ja mihin se päättyy, vaan että kyllä projektilla pitää olla päättymispäivä. Jos siitä tulee jatkuvaa toimintaa, niin siitä pitäisi muodostaa prosessi ja operatiivinen toimintatapa. Projekti pitäisi olla ehdottomasti selkeä kokonaisuus, sulla on päättymispäivä, sulla on business case. Jos projektin business case häviää, niin projektin pitää loppua.
Niin sitten tullaan tähän ehkä väliinputoajaeläimeen vielä, joka on hanke tai ohjelma. Ja hanke ja ohjelma voi jatkuu monta vuotta, mutta kyllä niilläkin pitää olla sitten joku päättymisraja. Eli voidaanko kääntää niin päin, että projektissa tulee huolehtia siitä, että projektin päättyessä meillä on olemassa prosessit ja toimintamallit, jotka ottaa vastaan ne projektin vastuulla olleet tehtävät. Kyllä. Ja tosiaan projektin pitäisi joko kytkeä ne prosessit osaksi projektia, eli kun projekti päättyy, niin me yliheitetään se tuotos sinne prosessien vastuulle päivittäiseen operatiiviseen tuotantoon. Tai niin päin, että usein voi olla tilanne, että kun projekti on olemassa, niin projektin pitää luoda se prosessi tai palvelu, jonka projekti tosiaan synnyttää, ja sitten meillä on se eläin, jolle me luovutetaan se meidän tuotos ja siitä jatkuu elämä. Ja minä projektipäällikkönä voin sammuttaa valot ja lähteä menee ja tiedän, että joku jatkaa ja sovellus on käytössä ja tuotannossa ja toimii. Sellaista juttua Järveläisen Pekalta tällä kertaa. Katsotaan mitä jäynää keksitään seuraavaan videoon. Tapaamisiin ensi kerralla. Moi moi!